Moi, tässä on Elina ja Anne ja me vietettiin pitkäperjantaina Seder-ateria. Juutalaisethan viettää Seder-ateriaa sen takia, että he muistelevat Israelin kansan lähtöä Egyptistä. Ja tähän ateriaan kuuluu 14 eri vaihetta. Juutalaisillahan Seder-aterialla on todella paljon ruokia. Me tehtiin 3 eri ruokaa. Meillä oli matsa-leipää, charoset-sekoitusta ja jitrolaatikkoa. Tässä kurssin myötä kun on asioita tutkinut ja lukenut, opittu se, kuin tarkkaa tämä on, mitä juutalaiset saa syödä, mikä on kosher-ruokaa, mikä ei. Juutalaiset kosher-säännöt kieltää sekoittamasta lihaa ja maitotuotteita. Ja tämän takia me päädyttiin valmistamaan kasvisruokaa, koska meillä oli käytössä 1 keittiö. Tämä on yksi selkeimmistä ohjeista kosher-säännöissä. Nämä juutalaisten kosher-säännöt perustuu tällaiseen paltasit, älä tuhoa periaatteeseen. Ja tämä periaate koskettaa kaikkea, ihmisiä, ympäristöä, eläimiä, luonnonvaroja. Eli kaiken näiden mielivaltainen tuhoaminen on kielletty. Tiedetään säännösten olevan tarkkoja ja osa edelleen pyrkii noudattamaan niitä mahdollisimman hyvin, mutta nykyisin asioita saatetaan soveltaa ja tästä syystä, vaikka me ei tiedetty mikä madonruoho on, niin uskallettiin ottaa joku sitä vastaava tähän meidän hetkeen. Tämän Seder-aterian aikana niin Anne toimi emäntänä. Hän johti tätä meidän ateriaa. Voisin hyvin kuvitella tätä ateriaa juutalaisille tärkeä hetki, ei vain hengellisessä mielessä, vaan niin kuin sukua yhdistävässä mielessä. Heilläkin on varmasti suvun astiat, kuten meillä oli Elinan suvun aterimet käytössä. Sitten taas näissä kaikissa rituaaleissa myös se uskonnollisuus välittyy ja ainakin itse koen, että tämä hetki oli aika pyhä, kun me syötiin nimenomaan yhdessä. Mä oon tosta ihan samaa mieltä, että se oli tosi pyhä ja hieno hetki ja oma äitini vähän jopa liikuttu siinä aterian yhteydessä ja se semmoinen yhteisöllisyys korostui, että yhdessä tässä ollaan. Ja puhuttiin myös sen aterian ääressä siitä, että kun oltiin laitettu kauniit astiat ja mietitty sitä ruokaa ja valmistettu ajan kanssa, niin se loi siihen myös semmoisen oman juhlallisuuden. Tosiaan tämän rituaalin aikana niin ruoat maistui silleen hyvälle, mutta itsellä tämä persilja suolavedessä dipattuna niin ei ollut ihan mieluisa kokemus, että siinä todellakin koki sen, että siinä on niitä kyyneleitä. Mietittiin uskonnollista merkitystä. Meillä evankelis-luterilaisilla ei muuta ole kuin jotkut paastoo, itse en. Ehtoollinen on se ainoa, mutta mä itse ajattelen, että tuommoinen yhteinen ruokailu on ehkä niin kuin helppo tapa harjoittaa sitä omaa uskoa ja että tehdään yhdessä. Rituaalissa mainitaan nimenomaan, että muistellaan tätä Egyptistä pois lähtöä, ja tässä korostuu se heidän asemansa Jumalan valittuna kansana. Tämä kaikki on niin sidoksissa heidän kulttuuriin, niin on mielenkiintoista pohtia, kuinka pyhä hetki tämä heille itselleen on. Kun jo minulle, joka vain vähäsen luen raamattua, koen tämän aterian tosi pyhänä. Mutta heillä voi olla suvussa kerrottuja tarinoita vielä kaiken lisäksi, mitä me muut ei vaan tiedetä. Tämän lisäksi jotenkin itseä kiinnostaa, että miten heidän rukoilunsa eroaisi meidän rukouksesta, kun yritimme parhaamme mukaan noudattaa aterian kaavaa, mutta ei välttämättä osuttu siihen ihan samalla lailla, mitä se heillä on. No ei tietenkään ehkä osuttukaan ihan samanlaiseen, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että kyllä me niinku kunniaa tolle aterialle tehtiin. Mun mielestä oli siistiä, että aterian lopuksi rukoiltiin vielä Jumalan hyväksyntää.
Siitä huolimatta, että se tuntui meistä jo hienolta hetkeltä, mutta siinä vielä muistellaan, kenen kunniaksi se ateria oikein vietetään. Tämä oli aika pysäyttävää ja laittoi pohtimaan, pitäisikö muulloinkin tehdä ateriasta näin iso juttu.